kiinni edes sen 2 pisteen verran ja siinä se näkyy se loppuratkaisu. Se on ruman näköinen loppuratkaisu suomalaisten kannalta, Kimi Räikkösen kannalta ja tässä se tulee vielä kerran. Ei näitä kuvia kiva ole katsella. Siinä on lähellä päättyä myöskin Jenson Buttonin matkanteko kesken kaiken, mutta siitä juuri Button pääsee alta pois. Hän ajaa 10. tänään ja en tiedä kuinka monta ihmistä se siellä kotisohvalla tässä vaiheessa kiinnostaa se Jenson Buttonin sijoitus, mutta tässä se näkyy. Se on aivan riekaleena ja menee 1000 mäsäksi. Hyvä, ettei osu Kimiä päähän tuo rengas. No uudet vaijerit, jotka vaaditaan olevan tuolla ripustusten sisällä, niin aika hyvin piti ton renkaan kyydissä, ettei se lentänyt jonnekin katsomaan. Saattoivat tällä hetkellä muuten pelastaa ihmishenkiä. Nimenomaan, ja se on nyt vahvistettu tässä vuosien saatossa niin, että ne pysyy kyydissä silloin kun käy näin. Ja jos nyt ainoa myönteisen asia, mikä tässä nyt haluaa kaivaa esiin, niin on tuon sen lisäksi, että Kimi itse ei tuossa loukkaantunut, oli se, että loppupeleissä ei kukaan muukaan loukkaantunut. Siinä oli aika lähelle muuten Pattonkin lähteä. Siinä oli, niin kuin nähdään, siihen ei ollut metriäkään tuossa välissä ja kyllä oli mahdollisimman dramaattinen loppuratkaisu. Ja näin kirjoitettiin jälleen kerran sinne McLarenin sattumusten kirjaan 1 luku lisää. Viimeisellä kierroksella rengasrikko johtoasemassa. Kimi olisi tuo johdon pitänyt. Se alkoikin näyttää jo ihan kohtuullisen varmalta, koska kyllä. Sitä eroa oli. Sitä oli niin paljon, että Kimi olisi maaliin ensimmäisenä ajanut. Se on fakta kuitenkin, että viimeisen kierroksen rengasrikko tuo Kimi Räikkösen sijoitukseksi tänään 11 ja sen olisi voinut ajaa vähän toisellakin tavalla. Voi yhden kerran, ei siinä muuta voi todeta kuin että pää pystyyn, uutta matoa koukkuun ja tämän herran kohdalla palataan asiaan sitten 2 viikon päästä Montrealin osakilpailussa. Se on harmin paikka.